I've heard a story, I've heard it said. I come to believe that love is a bet. Sometimes you win it, sometimes you lose it, sometimes it calls you right in the room. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head. Bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down. Give me your pretty, give me your messy, give me your happy, give me your sad. Albert halusi käydä pulahtamassa. Sehän ui ympäri vuoden siis, niin se tykkää kyllä mennä vaikka vähän viilempää, mutta kyllä se alkuun aina tuntuu kylmältä, vai mitä? Tykkään. Minä tykkään kukista. Minäkin tykkään kukista tosi paljon. Tykkään minä kukistakin. Tykkään tosi paljon. Ja iskinkin tykkää tästä kukasta. Mikäs kukka se on? Valvotaan. Onko se keltainen kukka? Ei, se on valvotaan. No. On valvotaan. Tykkään valvotaista. Sain sen. Tämä on autovaihto. Ihanan paljon kukkia. Minä olen laittanut ovat. Tämä on pikkukukasta kiinni. Voi voi. Tämä on uusi kukka tästä. Otan. Sain kaksi kukkaa. Ihania. Otetaan kori mukaan. Mä ajattelin käydä hakemassa rabarberia. Siis meillä ei ollut rabarberia joku viikko sitten takaperin. Just kun, mitä mulla oli noin alkuvideot, ne on kuvattu silloin äitien päivän aikaan, niin ei ollut leissä tai puissa kuin pienet semmoset silmut. Ja nyt on ihan vihreitä. Ja rabarberit, ne oli siis niin kuin jotain tämän kokoisia vielä viikko sitten, ja nyt ne on ihan tosi isoja. Ja musta ne on ihan parhaita näin kevästä, niin mä ajattelin, että mä nyt pakastan vähän niitä. Ehkä leivon jonkun piirakankin, mutta ajattelin käydä nyt poimimassa niitä. Meillä on kasvaa niitä niin paljon, että saa kyllä tehtyä koko kesän jotain rabarberista. Nyt mennään poimimaan. Oi, sieltä lähti pienikin mukaan. Mulla on komposti tossa vieressä, niin mä ajattelin, että mä otan valmiiksi näistä nämä lehdet pois, ettei mun tarvi ottaa niitä sisälle, kun ne vie
sit sisarusiksessä niin paljon tilaa. Mä heitän ne suoraan kompostiin. Tää tuli vahingossa tai yksi pikkunen, mutta se ei haittaa. Mä haluaisin oikeasti liittää teille tämän tuoksun, kun Tuomi kukkii. Tää on niin ihana. Bella? Bella? Lähetäänkö inkooseen? Lähetään. Sä voit ottaa kukaan mukaan. Tuut sä isiin ja äidin kanssa inkooseen. Tule. Mennään. Tule. Hajostin mopolle. Hajostit mopolle? Suustani.